rahaston kantamaa stipendiä, missionäärin asiakirjaa stipendiä jaetaan vuosittain. Ja tämä kunniakirja ja stipendi jaetaan teidän uhralle, taitavalle voimistelijalle ja pyydätkö tänne eteen tulemaan Maija Leimosen. Hyvä Maija! Stipendin myöntämisen perusteina on se, että se jaetaan naisvoimistelijalle, naistelinevoimistelijalle unelmien täyttymyksestä. Ja perusteena sille, että juuri sinä saat tämä stipendi, on se huikea menestys, mitä tänä vuonna olet saanut. Voitit neljottelut Suomen mestaruuden, Suomen Pohjoismaiden sekä Pohjois-Euroopan mestaruuden ja ansaitsit itsellesi useita maailmankapin finaalipaikkoja. Nyt se tehty työ palkitaan ja työ jatkuu kohti uusia unelmia ja unelmien täyttymyksiä. Tämän pienen rahasumman tunnin voi toivottavasti leireillä ja harjoittaa. Koko Voimisteluliiton puolesta onnittelut ja koko voimisteluväelle oikein hyvää joulunaikaa. Hyvä Maija!
tytöt. Ja seuraavaksi on heppukori Appajaiset sitten. Ja kerro tässä myös